Kiitoksia ja mukava olla aurinkoisessa Turussa. Selvitys on tehty, Turussa erityisesti pitää muistaa, niin ministeri Saarikon pyynnöstä ja hänelle. Ja täytyy sanoa, että vaikka pitkään olin siellä politiikassa Janinankin kanssa, niin kyllä taas kerran näkyy se, että myös persoonilla on väliä. Että se, miten järjestöjen asemaa sotessa on mietitty sen jälkeen, kun ministeri muuttui, niin sillä, se on näkynyt. En sano, että se oli ennenkään huonosti, mutta nyt se on oikealla asennolla ja oikeasti hyvin. Olin hyvin iloinen, kun hän viime tammikuussa mulle soitti ja sitten mun työnantaja Suomen Sydänliitto antoi mulle sivutyöluvan, että viime kevät oli kieltämättä vähän sydänterveydelle ehkä vaarallinen, kun tein kahta työtä päällekkäin. Milläs lähtee nämä slaidit tästä kiertämään? Kellä on nappi tai... Kelpaa, kun vielä kerrot, että mihin se painetaan. Tai... No sillä välin, kun sitä katsotaan, niin mä kerron jo, mitä mä teille aion seuraavaksi puhua. Sen selvityksen 26 toimenpideehdotusta on kaikki nyt näillä slaideilla, jotka te järjestäjien puolesta saatte myöhemmin. Ei tarvitse stressata ja kirjoittaa, jos siltä tuntuu, että apua, apua. Ja itse selvityksen löydätte nopeimmin sosiaali- ja terveysministeriön sivuilta tai SOSTEN sivuilta tai sitten Sydänliiton sivuilta. Se on 26/18 sosiaali- ja terveysministeriöiden julkaisusarjassa, ministeriön julkaisusarjassa myös. Eli jos laitatte myös esimerkiksi STM 26/18, niin muistaakseni löytyy silläkin. Mutta löytyy myös monella haulla suoraan. Joten älkää stressatko nyt niin hirveästi yksityiskohdilta, älkääkä epäröidä kysyä. Kysykää nyt saman tien jo, tai sitten, jos meillä jää aikaa, niin vielä esitykseni jälkeen. Mulla on ensin ne kaikki 26 muutos- tai parannus- tai selvennysehdotusta, joita mä tein selvityksessä koskien nyt siellä eduskunnassa yhä käsittelyssä olevaa lakipakettia, jossa on noin 1800 sivua. STM-sivuilta löydätte nekin, jos haluatte ruveta yöunien puutteesta tai jotenkin lukemaan koko lakipakettia. Mä en keskity niihin kaikkiin nyt, mutta mä näytän teille niistä jokaisen. Hyppään ohi sellaiset asiat, jotka liittyy STEAn kehittämiseen sekä semmoiseen sinänsä varmaan tällekin järjestökentälle, kun katson ketä täällä on, niin aika isoon kysymykseen, että mitä tulevaisuudessa sitten katsotaan vähäistä suuremmaksi kilpailuhaitaksi, jota STEA-avustukset eivät saisi aiheuttaa. Se on sen verran iso kysymys, että meidän pitäisi pitää siitä sitten ihan oma seminaari. Mutta koska se on niin oleellinen siinä, mitä mä kehotan teitä tämän seminaarin jälkeen tekemään omissa järjestöissänne, niin mä mainitsen sen, näytän, mitä siihen liittyy, että se jää muistijälkenä teille, mutta en tänään pysähdy enkä avaa sitä kovin paljon. Käykö näin? Ja ennen kuin lähdetään tuonne noihin huomioihin, niin kerron jo nyt, että niiden 26 esityksen jälkeen tulee vasta sellainen avaava lista, joka auttaa teitä todennäköisesti vielä lopuksi ymmärtämään, että mistähän se äsken puhui. Nimittäin, että ymmärrätte sanankaan siitä, mitä seuraavaksi puhun, niin teidän on hyvä hahmottaa sote-järjestöjen erilaisia toimintoja kolmeen eri koriin, joista ensimmäinen on hirveän helppo. Ja sen osalta en tule tänään puhumaan paljon mitään. On se sellainen perinteinen kerho, yhdistys, kokoontumis, retkeily, toiminta. Kuinka monella teillä on semmoista tapaamista, että siihen ei liity varsinaisesti mitään ammattimaisuutta tai sekasi jo vähän palvelun tapasta, vaan kokoonnutte yhteen, pidätte hauskaa tai joku asiantuntija tulee puhumaan. Nostakaa kädet ylös. Hyvä. Tätä mä jatkossa kutsun perinteiseksi yhdistystoiminnaksi. Ja sitä sote-uudistuksen myötä uhkaa korkeintaan se, ja tämä voi olla kyllä iso asia, että monet kunnat on nyt lukenut maakunta- ja sote-uudistusta niin, että sote-järjestöt ei olisikaan enää kunnalle kovin tärkeitä, kun itse sote-palvelut kerta siirtyy maakuntaan. Palataan tähän kohta uudelleen. Mutta siis se kerhotoimintakori, sen huolet, tai muutoshaasteet, niin kuin nätisti sanotaan, liittyvät lähinnä vain siihen, että osa kunnista selvästikin aikoo lähteä siitä, että kunnan elinvoimaisuuteen liittyy nuorisotoimi, lapset, koulut ja urheilu, kulttuuri.
mutta ei niinkään sote-järjestöt, koska sote-järjestöt on jotain, mikä liittyy sote-palveluihin, joka siirtyy maakuntiin. Osa kunnista on taas tosi fiksuja ja ymmärtää, että se tuleva kuntakin, niin se ei selviä yksinäisyyden torjunnasta, turvallisuudesta, houkuttelevuudesta, eikä edes siitä, että sen kunnan työnantajat saa hyvää työvoimaa, jos ei se myös tee yhteistyötä sote-järjestöjen kanssa. Ja sitten kunnissa on se ihana puoli, että joka neljäs vuosi kunnissa on vaalit. Eli jos joku kunta nyt vaikuttaa ääliömäiseltä, niin tämä salihan on yksi keskeinen tekijä sitten muuttaa niin, että kunnallisvaalien jälkeen ne itkee ja on fiksuja tai sitten ne on entisiä päättäjiä. Kunta kuitenkin on hyvin toimiva, aito, lähellä kansalaista oleva ja kyllä tämä järjestökenttä pystyy mobilisoimaan sitten kuntapäättäjät, jos he eivät usko. Mutta tämä pitää ymmärtää sen ekan korin osalta. Toinen kori on tämän esityksen kannalta kaikista tärkein ja vaikein. Ja mä kutsun tätä tässä selvityksessä järjestölähtöisiksi toiminnoiksi. Jotkut käyttävät myös sanaa järjestölähtöinen auttamistyö. Ja sille on tyypillistä se, että se toiminta ei toimi ilman, että siellä on sekä vapaaehtoisia, vertaistukijoita usein, ei aina, että sitten kuitenkin, että se sote-järjestöjen keskustoimisto tai sote-järjestön ammattilaiset tai jopa sote-järjestöjen palkkalistoilla olevat ammattilaiset siinä itse toiminnassa tekevät yhdessä vapaaehtoisten kanssa toimintaa. Se on tämmöinen hybridi. Ja mä seuraavaksi, kun mä puhun teille tuosta vaan, että järjestölähtöinen toiminta, niin se on nyt tämä keskimmäinen kori. Otetaan pari esimerkkiä järjestölähtöisestä toiminnasta. Onko täällä kukaan, joka tuntee mielenterveystyöstä kriisikeskuksen? Hyvä. Ihan tyypillinen järjestölähtöinen toiminta. Ei toimisi ilman vapaaehtoisia, ei toimisi ilman kokemusasiantuntijoita, mutta auta armias, jos se olisikin vaan sitä kerhotoimintaa, että kokoonnutaan nyt ja jutellaan vähän masentuneen kanssa. Meinasi itsemurhaa viime viikolla, mutta jutellaan tässä ja keitetään kahvia. Se olisi tehotonta, pahimmassa tapauksessa vaarallista. Mutta se olisi myös mahdotonta, jos ei siellä olisi niitä vapaaehtoisia sitä järjestötaustaa. Mutta siellä on taustalla myös ihan ammattimaista osaamista. Tälle kakkoskorille järjestölähtöisille toiminnoille on tyypillistä, että sen rahaa tulee järjestöjen jäsenmaksuista, kuntien avustuksista, toivottavasti tulevaisuudessa myös maakuntien avustuksista, mutta todella paljon myös TEA-rahaa sekä yleishyödyllisten säätiöiden tukea. Ja sen takia on tärkeää tunnistaa tämä keskimmäinen järjestölähtöinen toiminto, että sitten jos toiminto onkin niin, että se onkin ihan puhdasta palvelua, sote-palvelua, todella monet järjestöt omistavat tai pyörittävät sote-markkinoilla olevia sote-palveluita, niin sinne taas ei saa mennä sitä vähäistä suurempaa kilpailuhaittaa aiheuttamaan STEA-avusteista, kunta-avusteista, jatkossa ehkä maakunta-avusteista toimintaa. Siellä järjestön rooli on osa olla fiksu omistaja. Siellä järjestöjen on itse asiassa opittava olemaan järjestölähtöisesti omistajaohjaaja. Vapaaehtoiset semmoisen toiminnan hallituksessa, heidän täytyy ymmärtää, että nyt toimitaan verolakien ja muun muassa avustuslakien puolesta ja kilpailulainsäädännössä sillä puolella pöytää, missä toiminta rinnastuu PK-yrityksiin. Eli kolme kategoriaa, se kerhotoiminta, järjestölähtöinen toiminta ja sitten palvelutoiminta, joka on siis tässä mun esityksessä puhuu markkinoilla olevista palvelutoiminnoista. Kuinka moni teistä esimerkiksi vammaisia vanhusten puolella tällä hetkellä jo pyörittää jotakin palveluyritystä tai että te olette kirjanpidossa eriyttäneet toiminnan kokonaan? Hyvä. Näitä toimia sote-uudistuksen jälkeen tulee olemaan paljon enemmän. Sote-uudistus tulee kasvattamaan tämän hetken parhaimman arvion mukaan 5,3 miljardilla eurolla vuosittain sote-palvelumarkkinoita. Ja silloin osa näistä, mitä mä kutsun järjestölähtöisiksi toiminnoiksi, tulevat eri maakunnissa vaeltamaan palvelutoiminnaksi. Jos tämä olisikin näin helppoa, niin mä voisin nyt lähteä takaisin Helsinkiin, mikä näin tamperelaistaustaiselle on aina mukavaa, kun pääsee Turusta pois, ei vais. Mä pidän Turusta paljon.
mutta mä en voi lähteä täältä, koska tämä ei ole näin helppoa. Nimittäin uudistus on rakennettu myös niin, että jokaisessa maakunnassa raja sille, mikä tässä maakunnassa voi jatkossakin olla järjestölähtöistä toimintaa, mikä taas on markkinoilla esimerkiksi palvelusetelin takana olevaa, yhtiöitettävää tai eriytettävää, mutta kuitenkin markkinoilla olevaa palvelutuotantoa. Se tulee olemaan erilainen se raja. Ja sen takia nyt pyörittäkää hartioita, vetäkää henkeä ja lähtekää kanssani matkalle 26 havainnon maailmaan. Saanko? Nyt on se tekninen säätö, mikä jokaisessa seminaarissa aina tulee. Niin valitettavasti teille yhteydessä kliksutinta, mutta mä oon tämmöinen. Sä oot kliksutin. Mä otan tuolin ja istun mukavasti ja sit sä vaan näytät, koska sä haluat nähdä. Hyvä. Seuraavan kerran, kun mä menen takaisin kouluseuduilleni niin Tampereelle tai Pirkkalaan, niin mä voin sanoa, että mä käskytin turkulaista tunnin. Sillä ne elää viikon ainakin. Nonni. Ensimmäinen havainto on semmoinen, että siinä eduskunnassa olevassa lakipaketissa jää vähän epäselväksi. Voiko maakunnat tulla paikkaamaan sitä tilannetta, jonka äsken kuvasin, että ne tyhmät kunnat suunnittelee, että ne ei jatkossa enää avusta sote-järjestöjä? Ja juuri siitä samasta logiikasta, koska maakunnathan tekee sitten sen sote-palvelun, ne hekä järjestävät, että sitten ohjaavat sitä tuotantoprosessia. Sote-lakien mukaan maakunnan pitää tiedolla johtaa ja huolehtia, että erilaiset ketjut ovat saattaen vaihtaen aina sinne kansalaisjärjestöjen toimintaan ja ennaltaehkäisevään HYTE-toimintaan asti kunnossa. Niin silloin on tietysti loogistakin, että myös maakunta lähtee sit varsinkin näissä hybrideissä, eli siinä kakkoskorissa, järjestölähtöisissä toiminnoissa avustamaan. Ja koska tämä oli äärimmäisen epäselvää siinä lakiselostuksessa, esitin, että eduskunta nyt saman tien vielä muuttaa tämän. Ja tältä osin minulla on hyviä uutisia. Kaikkien eduskunnasta tihkuneiden tietojen mukaan niin sekä hallitus että oppositiopuolueet on sitä mieltä, että siinä mietinnössä, mitä kuuluisa valiokunta parhaillaan yötä myöten raapustaa, niin tämä asia olisi korjattu, joten voimme siirtyä seuraavaan. Sen sijaan tämä asia näyttääkin olevan paljon vaikeampi asia. Järjestöjen saamat avustukset kunnilta ja maakunnilta on tilastoitava kattavasti osana näitä, ja nyt mä puhun muuten HYTE-työstä koko ajan, niin se on hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyötä, eli sitä järjestöjen päätoimintaa. Meillä liikuntajärjestöjen saamat avustukset on jo pitkään THL:lle raportoitu ja kerätty, ja ne on nyt jo osa paikallista, muun muassa pakollisia toimia, kun raportoidaan THL:lle kunnan HYTE-toimintoja. Mutta sote-järjestöjen saamia avustuksia ei kerätä yhtenäisesti. 113-hanke, joka muuten on todella hyvä, mä oon nyt tämän selvityksen takia eri maakuntia ja eri näitä vastaavia hankkeita seurailu, niin tänne on mukava tulla siksikin, että tiesin tulevani hyvään seuraan. Te olette tehneet loogista ja hyvää työtä ja keskittyneet tähän sote-uudistusproblematiikkaan. Siellä on osassa, mitä mä taisin sanoa sillä vähän kiertoilmaisuna kauniisti selvityksessä, että nämä hankkeet ovat kovin eritasoisia. Ja se tarkoittaa, että osassa hankkeissa on kyllä keskitytty ennen kaikkea siihen keskinäiseen tutustumiseen ja niin kuin siihen kerhotoiminnan edistämiseen. Se on tietenkin ihan hirveän kivaa, mutta se ei ole nyt oleellista, kun on tulossa valtava sote-muutos. Mutta näiden tietojen keräämisessä niin teillä olisi vielä tämän kuun aikaa myös THL:ään ilmoittaa, että niiden sivuilta löytyvä luonnos kuntien HYTE-kertomuksen minimisisällöiksi pitää muuttaa niin, että se kunnan antama avustus sote-järjestöille on pakollinen osa sitä minimiselvitystä HYTE-kertomuksesta. Se puuttuu nyt sieltäkin. Ja tämä kuvastaa hyvin sitä, että tässä on nyt semmoinen, jos nätisti sanoo, rumastiminen viittisi sanoa, koska se olisi niin näin kauniina päivänä huono juttu, mutta että paras selitys sille, miksi tämä asia ei etene, on se, että virkamiehet sanoo, että tämä on todella tärkeä asia, mutta katsotaanko tätä joskus 3-4 vuoden päästä, kun ensin on saatu sote-uudistus. Mutta jos me nyt 3-4 vuotta odotetaan, että näitä tietoja ei kerätä, ja samaan aikaan useat kunnat vetää avustuksensa pois tai ainakin leikkaa niitä merkittävästi, niin meille tulee väärä benchmarkkausluku.
ja me mahdollisesti nähdään vasta sitten todella monen mutkan kautta, että sote- ja maakuntauudistus ikään kuin sivupolkuna veikin järjestöjen paikallistuen. Jos taas otetaan se kriisikeskusavu esimerkiksi, se on ehkä hurjimpia. Kriisikeskuksen usein niin rahoituksesta peräti 40% tulee niiltä alueen kunnilta. Samoin onko täällä SPR:stä ihmisiä? Lasten ja nuorten turvatalo 20%, joissakin vähän enemmän. Just nyt Sininauhaliitosta sain viestin, että tuonne junaan, että Hämeenlinnan kaupunki on tässä vaiheessa vuotta ilmoittanut, että ensi vuoden osalta avustukset heidän toimintaansa tippuu merkittävästi tai toiminta vähenee. Tällainen hätähuutoviesti, että voinko tehdä jotain. Ja silloin näinkin byrokraattiselta kuuluva asia, kun että tämä tieto pitää kerätä, on äärimmäisen tärkeää. Ja te pystytte nyt vaikuttamaan paitsi suoraan omien kuntien päättäjiin, että se kerätään joka tapauksessa teidän kunnasta, ja että 113 jatkaa sitä hyvin alkanutta keräämistyötä ja päivittää sen sitten vielä paremmaksi. Mutta vielä on 30 päivää asti, niin THL myös voisi laittaa ihan suoraan omin sanoin viestin, että mikä HYTE-kertomus, eli kunnallinen lakisääteinen, HYTE-kertomus kuulostaa niin kuin se olisi taaksepäin, mutta se on siis lakisääteinen kunnanvaltuuston, Turussa kaupunginvaltuuston tekemä seuraavan vuoden suunnitelma siitä, miten hyvinvointia ja terveyden edistämistä tehdään. Ja lain mukaan ja lakiluonnoksen mukaan kunnan on pakko tehdä se itse kertomus yhteistyössä järjestöjen kanssa. Niin miten kertomus, joka on pakko tehdä järjestöjen kanssa, niin siinä ei tarvikaan kuvailla, miten järjestöjen kanssa tehdään yhteistyötä ja miten avataan. Ei toki kielletäkään, mutta siellä on 4 sivua erilaisia pakollisia indikaattoreita, muun muassa liikuntajärjestöyhteistyö, myös kulttuuripuolella tosi tarkkaan. Ja sitten yhtäkkiä sote-järjestöjen yhteistyö puuttuu. Eli kirjoittakaapa tällä viikolla vielä THL. Vapaamuotoisesti, jos näin haluatte. Sitten 3. Tämä on taas sitten hyviä uutisia. Heinäkuussa jätin mietinnön ja nyt melkein kaikissa maakunnissa, Turussa tämä etenee todella hyvin. Nämä rakenteet, jotka puuttu vielä viime joulukuussa, niin on alkaneet hahmottua. Eli sekä kuntiin että maakuntiin kaikilla näyttää olevan, täällä ainakin Varsinais-Suomessa näin uskallan sanoa, niin elementtejä jo siitä, että miten se maakunta ja kunta sitten yhdessä, mitkä ne on ne yhteistyöpöydät ja elimet ja miten 113 ja sitten sen jatkajan kanssa jatketaan. Onko mulla Leija Ruusunen kuva täältä? Ei. Mutta tämä puuttuu vielä monesta maakunnasta. Jos ette tunnista oman järjestönne roolia näissä, niin puhukaa 113 väelle ja lähtekää mukaan. Nyt se meinaa pitää sekin asia sitten järjestöissä oppia, että millä tavalla te itse olette niissä kuvioissa mukana, miten kunta ja maakunta ja järjestöt yhdessä tekevät jatkossa HYTE-toimintaa. No sitten seuraava. Sitten niihin yhteistyön rakenteisiin tarvitaan myös kuvaus. Tampere on aloittanut, joten Turun on ihan pakko varmaan pistää paremmaksi. Ne kutsuu, että se on yhdyspintasopimus, eli siellä on väliaikainen maakuntahallinto ja Pirkanmaan kunnat jo hahmottelee tämmöistä koko maakuntavaalikautta koskevaa 4 vuoden sopimusta, jossa kunnat kuvailee, miten he tekevät sote-järjestöjen kanssa yhteistyötä ja maakunta omalta osaltaan. Ja osana sitä kuvattaisiin myös ainakin tärkeimmät rahavirrat. Satakunta miettii asiaa parhaillaan. Mä oon ensi viikolla menossa Pohjois-Karjalaan, jossa ollaan jo todella pitkällä tässä asiassa. Eli osaksi sitä teidän hyvin liikkeelle lähtevää Varsinais-Suomi-työtä, niin sitten vielä niiden rahavirtojen kuvaaminen seuraavan 4 vuoden ajaksi, kun alkaa se vaalikausi. Koska se nyt sitten alkaakaan, vai alkaako? Sitten 5. No sitten tämä on jo vähän yksityiskohta, mutta aika tärkeä, jos tämän kaltainen uudistus on menossa läpi. Niin käykääpä vielä sitten maakunnan johdon kanssa ja niiden tulevien sitten maakuntavaaleilla valittavien päättäjien kanssa läpi, että miten tässä maakunnassa, kun se lain mukaan, ja tämä on nyt sitten teille, joilla on sitä palvelutuotantoakin, teidän täytyy sen lain mukaan, nyt ollaan siellä 3. korissa, palvelutuottajien kaikkien, oli ne sitten yksityisiä tai sitten järjestöjen omistamia, mutta juridisesti samaan koriin kuuluvia, listautua palvelutuottajalistalle.
Teidän täytyy täyttää tietyt lainmukaiset kriteerit, muun muassa ette saa olla talousrikollisia ja muutenkin olisi kiva, että asiat olisi kunnossa tyyppisiä kriteereitä. Mutta sitten teidän täytyy tehdä, niin kuin kaikkien muidenkin teidän alalla toimivien, niin maakunnan sanelema, käytännössä saneleva, tämä 55 pykälän mukainen perussopimus, vakiosopimus. Ja sen lain perustelujen mukaan maakunta voi ottaa tähän sopimukseen terveyden edistämiseen tai laatuun liittyviä edellytyksiä. Esimerkiksi, että kun on vaikkapa kotipalveluyritys, niin tunteeko se myös yksinäisyyden torjunnan järjestölähteisen toiminnan ja osaako se ohjata asiakkaan myös kysymään apua, kaveriapua? Tai mikä se on, Janina, se teidän nappi, se apunappi? Pyytää apua nappi, se järjestöiden, mitä te täällä Varsinais-Suomessa olette miettineet. Että, tai, joo, kaikkiin toimintoihin pyytää apua. Niin mitäs jos tuolla 55-sopimuksen mukaisessa vakiosopimuksessa ne, jotka on sen napin takana, niin tuottajien pitäisi tuntea ja osain saattaa vaihtaa asiakkaansa myös sit sinne järjestöavun piiriin. Ainakin osata kysyä. Tämä laki mahdollistaisi tämän täysin, mutta tämän tapaista valmistelua on maakunnissa vielä aika vähän. Varsinais-Suomi voisi olla ensimmäinen. Tiedän, että nyt kun olen kiertänyt maakuntien johtoon myös paljon, niin nyt muutama muukin maakunta miettii tätä, että tätä 55 pykälää käytettäisiin hyväksi. Mutta mennään eteenpäin, koska aika rientää 26 kohtaa on edessä. No sitten HYTE-indikaattoreista, mä en kiusaa teitä muuta kuin, että tämä liittyy nyt siihen samaan kuin siellä HYTE-kertomuksessa ja niissä tiedoissa. Näillä näkymin siirtymäajan jälkeen maakunta saa peräti 1% kaikesta valtiolta tulevasta rahastaan. Eli me puhutaan sadoista miljoonista yhteensä. Niin sillä perusteella, että se täyttää HYTE-indikaattorit. Ja kunta saa jo heti, kun uudistus astuu voimaan, milloin se nyt sitten onkaan, riippuu eduskunnasta, ehkä 2021-2022, katsotaan nyt mitä uskallan veikata, niin kuntakin saa semmoisen 6-12 euroa per asukas. Valtionapuja riippuen siitä, miten se nämä indikaattorit täyttää. Ja jälleen kerran siellä näkyy muiden järjestötoimintojen listaukset, mutta sote-järjestöjen rahoitus puuttuu. Mennään eteenpäin. No nyt tullaankin sitten siihen teidän kotiläksyyn. Tärkein asia, mitä, jos jotain muistatte tästä, niin on se, että kun menette omaan yhdistykseen, niin rupeatte miettimään ja hahmottamaan vielä sitä, mikä teidän tilanne on nyt ja varsinkin missä te jatkossa haluatte olla. Mitkä kaikki teidän toiminnot on sillain niin kuin ennenkin, kunhan ne kunta-avut tulee, eli sitä kerhotoimintaa. Jos teidän toiminto on sitä järjestölähtöistä, jatkossakin ei markkinoilla olevaa, niin silloin teidän täytyy osata sanottaa, tunnistaa se siihen toimintaan liittyväksi. Ja myös hakeutua sitten maakunnan ja kunnan kanssa yhteisymmärrykseen siitä, että hekin ovat samaa mieltä, että se ei ole markkinoilla olevaa toimintaa tässä maakunnassa. Ja sitten taas, jos siirryttekin, että teidän nykyinen järjestöluontoinen toiminta onkin jatkossa esimerkiksi sosiaalisen kuntoutuksen piirissä sosiaalihuoltolain mukaisesti niin, että maakunta tulkitsee, että sitä jatkossa otetaankin asiakassetelillä tai sillä palvelusetelillä. Niin sitten teidän täytyy osata riittävän ajoissa eriyttää se palvelutuotannoksi. Tässä varsinkin, mitä tarkoitetaan sosiaalihuoltolain mukaisella sosiaalisella kuntoutuksella, joka nyt tämän eduskunnassa olevan lain mukaan on aina pakko siirtää sen palvelusetelin taakse, niin on paljon kysyttävää. Mulla on siitä erillinen kohta tuo myöhemmin, hypätään se siinä kohdassa yli, koska se on nyt eduskunnan käsissä. Mutta ministeri Saarikkoa lainatakseni, jos ei se nyt korjaannut tässä laissa, niin sen on pakko seuraavissa hallitusneuvotteluissa korjaantua. Kaikki sosiaalinen kuntoutus, mitä sen nimellä tehdään, esimerkiksi päivätoimintoja. Onko täällä päihdejärjestöjä? Myös lapsijärjestöt tekee paljon päivätoimintaa. Tiedetään myös esimerkiksi päihdeäitejä pidetään päivät pienten lasten kanssa päivätoiminnassa vapaaehtoisvoimin, että arki sujuu ja alkoholi ei tule enää perheeseen tai muut päihteet. Siellä on todella paljon vapaaehtoista kolmannen sektorin toimintaa ja ajatus siitä, että se siirtyisi aina pakolliselle setelille,
ja näin ollen pois TEA-avustuksista ja kunta-avustuksista puhtaasti markkinoille on katastrofaalinen. Mutta katsotaan, miten sille sitten käy. Mutta tämä on se tärkein asia. Nyt voisitte lähteä kotiin, tai minä voisin lähteä Tampereelle. Mutta mennään loppuun. Kasi. Sitten tämä oli se, minkä mä aioin hypätä yli, eli STEAlla on tässä paljon opeteltavaa. Tämä koko kolmijako, ja varsinkin se, mikä on palveluilla ja mikä ei, niin on STEAllekin uusi tilanne. Mä oon STEAn neuvottelukunnan puheenjohtaja ja voin kertoa, että tätä työtä tehdäänkin nyt jo aika paljon, että kun itse itseään käskee, niin hyvin, hyvin sujuu lopulta. Sitten seuraava. Ja maakunnille, sille valmistelukoneistolle raportissa annetaan aika paljonkin tehtäviä, mutta esitetään myös, että maakunnat tulee järjestöjen avuksi tässä tunnistamisessa, kun maakunnankin pitää tehdä se HYTE-kertomus ja sen pitää tehdä oma strategiansa, niin silloin on luontevaa, että maakunta myös omassa HYTE-kertomuksessaan tunnistaa erillisellä liitteessä sähköisesti ainakin ne tärkeimmät järjestölähtöiset toiminnot, jotka sen maakunnankin mielestä on yhä järjestölähtöisiä toimintoja tässä maakunnassa, eikä palveluita. Yksin tätä on hirveän vaikea yksittäisen järjestön tehdä, jos ei tässä ole vuoropuhelua maakunnan kanssa. Ja siitä jatkuu sitten tässäkin. Mennään seuraavaan. Ja siinä on vielä sitten sama, nämä kaikki 8, 9 ja 10 on samaa maakunnan läksyä, mutta kun me ollaan nyt täällä tekemässä järjestöjen läksyjä, niin mennään 11. Kuntien osalta sama harjoitus, tämä on itse asiassa se, mitä mä siinä johdannossakin teille kuvailin. Kuntien täytyisi tunnistaa roolinsa tässä asiassa ja ottaa myös sinne sitten ne sote-järjestöjen avustukset ja yhteistyö HYTE-kertomukseen. Ja 12. Sitten siellä on semmoinen asia kuin asiakassuunnitelma sekä palveluohjaus. Ja nämä on nyt jatkossa, nyt me siirrytään jo maakuntaan ja siellä maakunnassa liikelaitoksen sisälle. Onko ihan hepreä vai tuntuuko, että se on kuitenkin jo hahmottunut? Kunnista siirtyy sote-palvelut ihan kokonaan järjestämisvastuu tänne maakuntatasolle. Ja maakunnalla on siinä toiminnassa apuvälineenä maakunnallinen liikelaitos, joka muun muassa pyörittää niitä palveluita, joita jatkossakin maakunta tuottaa, mutta johon sisältyy myös asiakasohjaaminen. Silloin, jos sote-keskuksen, joka valitaan ensin erikseen, niin se palveluvalikko ei ihmiselle riitä. Hän tarvitsee jotain muuta, niin silloin maakunnassa asiakassuunnitelmaa apuna käyttäen tehdään jokaiselle ihmiselle sit se suunnitelma ja annetaan myös palveluohjausta. Ja se palveluohjauskin on nyt eri asia kuin sote-järjestöjen tekemä palveluohjaus, vaan se on ihan virkatyönä tehtävää palveluohjausta. Esimerkiksi tässä porukassa, varsinkin kun ollaan nyt, niin henkilökohtainen budjetti tulee olemaan varmaan hyvin keskeinen monille vammaisryhmille tässä työssä. Niin silloin henkilökohtaisen budjetin taustalla on usein sitten myös ihmiselle räätälöity asiakassuunnitelma, missä asioissa mennään yhä sinne omaan sote-keskukseen, missä sitten käytetään joko henkilökohtaista budjettia tai sittenkin käytetään maakunnan liikelaitoksen palveluita, tai missä asiassa valinnanvapaus onkin, ei henkilökohtaisen budjetin käytössä, vaan niillä seteleillä. Mä näen, että pyörittää. Voi olla, että 20 vuoden päästä tähän kaikkeen on tottunut, mutta voitte kuvitella, kuinka monelle siis palveluita paljon käyttävälle, muun muassa vammaisjärjestöille, vammaisille tai vanhuksille, paljon apua tarvitseville lapsiperheille. Tämä tulee olemaan varmasti kaoottista. Ja sen takia sinne lakiin on nimenomaan ajateltu, että se liikelaitoksen asiakassuunnitelma ja ohjaus sitten selventää. On sitten ihan eri asia, kuka uskoo, että tähän riittää resurssit, mutta se on sitten toinen kohta. Mutta silloin olisi myös erittäin tärkeää, kun näiden instrumenttien kuuluisi olla se clearinghouse, se mistä sitten niin kuin paljon palveluita tarvitseva, usein monella tapaa sekä sosiaali- ja terveyspuolella apua tarvitseva ihminen, kun hän näkee tämän kokonaisuuden, mitä palveluita hänelle kuuluu, niin olisi luontevaa, että hän samassa, ja niin myös siinä hallituksen esityksen perusteluissa sanotaan, olisi tarkoitus, että jatkossa
nämä viranomaiset osaisivat myös neuvoa sitten sinne järjestölähtöisten toimintojen piiriin. Ja silloin nämä mun esitykset pyörii ympyrää, että näidenkin ihmisten on hyvin vaikea tehdä työtänsä, jos ei sitä maakunnan listaa niistä järjestölähtöisistä toiminnoista ole. Millä ihmeellä sitten nämä ylikuormitetut asiakassuunnitelma- ja palveluohjauksen ihmiset osaisi vielä kertoa, että nyt olisi hyvä, kun Martan luona kävisi myös Punaisen Ristin vapaaehtoinen, taikka liikuttaja tai kulttuurikummi. Jos ei niitä ole listattu yhdessä järjestöjen kanssa, niin niitä ainakin niitä keskeisimpiä, missä päin maakuntaa niitä toimii ja mistä puhelinnumerosta voi kysyä tai mihin sähköpostiin kirjoittaa, niin ei tämä malli ei voi toimia. Mutta se voi toimia ehkä aika hyvinkin, jos ne on hyvin listattu. Pirkanmaa sanoi, että ne aikoo ottaa maakunnassa käyttöön sen toimeksi.fi-alustan tätä työtä varten. Ja Pohjois-Pohjanmaa on jo linjannut, että ne ottaa käyttöön. Et sitä kannattaa tutkia Varsinais-Suomessakin yhtenä vaihtoehtona tähän maailmaan. Se on STEA-avustuksella Pohjois-Pohjanmaalla rakennettu alusta. Muitakin keinoja on, mutta että tähän löytyy ratkaisu kyllä, jos halutaan löytää. Sitten. Maakuntien liikelaitoksissa on oltava palveluohjausta ja asiakassuunnitelmaa varten neuvottelukunta. Tämä on myös asia, jota myös alan palvelutuottajat, yksityiset yritykset on kovasti vaatinut ja peräänkuuluttanut. Vastaavasti sitten jotkut, jotka pelkää, että joissakin maakunnissa mahdollisesti isojen palvelutuottajien lobbaus on niin voimakkaassa otteessa ja ehkä poliittisessa suosiossakin, että maakunnan oma tuotanto on vaarassa. Niin tämä kuvastaa hyvin, että ei tähän tule sellaista pelkoa, että pelätään, että palveluohjaus tai asiakassuunnitelma on vinossa, että se suosii jotakin palvelutuottajaa. Niin olisi tärkeää, että siellä olisi neuvottelukunta, jossa mukana olisi järjestölähtöisten palveluiden tuottajien edustajia, puhtaasti yksityistä palvelutuotantoa sekä sitten sitä maakunnan liikelaitoksen oman palvelutuotannon ihmisiä. Että tulisi niin läpinäkyvät rakenteet, ettei ole syytä epäillä, että jossakin on jotakin vilunkia. Euroopan neuvoston korruption vastainen elin Greco katsoi viimeisessä maaraportissa. Olette varmaan nähneet näitä, kun Suomi on yleensä siellä korruptiotilastoissa 1, 2, 3. Niin raportissa niin isoimpana rakenteellisen korruption riskinä tulevaisuuden Suomessa niin tämän kohdan, että sote-uudistus tuokin mahdollisesti tähän, että minne ihmisiä ohjataan korruptioriskin. Ja senkin takia näinkin tylsältä kuulostava asia kuin neuvottelukunta on itse asiassa tosi tärkeä asia. Sitten 14. Tämä on taas sitten asia, joka on saatu kuntoon. Siellä oli joku semmoinen lapsus, kun ne valmistelijat ja koko poliittinen elämä, ne koko ajan joutuu nyt tasapainoilleen, kun halutaan, että ne maakunnat on aidosti paikallisdemokratiaa ja ne heijastaisi paikallisia tarpeita, niin on ajateltu, että ei ne voi olla niin kuin kilttejä käskyläisiä, jotka vaan tekee sen, mitä STM käskee. Ja sitten toisaalta tiedetään taas, että monissa asioissa, jos ei asioita ole kunnolla johdettu, ja tiedolla johdettu, niin rahat loppuu puolessa välissä vuotta, ja tämä koko uudistus on aivan mahdoton. Ja tässä tasapainoilussa niin jostain syystä sitten jonkun palaverin läpi oli päässyt alun perin, että jokainen maakunta itse kehittäisi sit omat termit sille, että miten järjestöjen toiminnoista kerrotaan. Ja mä nyt rohkenin ajatella, että ihmiset menee kyllä ihan sekaisin, jos serkku naapurimaakunnassa sille on kerrottu ihan eri sanoilla näistä asioista. Ja tämä asia on etenemässä, ei hätää, tähän meidän ei tarvitse enää keskittyä. Tämä vaan kertoo, kun me tehdään Suomen historian suurinta jättimäistä ja vielä aika kiireellä ja vähän niin kuin riskillä uudistusta, että millaisia kaikkia pieniä yksityiskohtia siellä voi olla loputtomasti. Sitten. Tämä onkin tärkeä. Kuinka moni on varmaankin kaikki. Te olette käynyt oma kannassa katsomassa sähköisiä reseptejä. Tiedätte, mistä mä puhun. Ja mahdollisesti oletteko katsonut oman lääkärinne kanssa vastaanotolla oma kannasta sitä näkymää, mikä siellä näkyy terveydenhuollon ammattilaisille. Tässä on jo heti ei. Noin kolmannes teistä ei voiskaan, koska se järjestelmä ei vielä näy läheskään kaikkialla lääkäreillä. Mutta
tarkoitus on jatkossa, että myöhemmin myös kaikki SOH-tiedotkin on samassa. Tähän tulee menemään vielä vuosia, mutta uudistus on rakennettu sen nojalla, että se oma kanta järjestelmässä kaikki ammattilaisten tarvitsema tieto teistä olisi nähtävissä samasta. Mutta sen rinnalle tulee, ja sen olisi tarkoitus valmistua jo nyt ennen joulua, oma tietovaranto-niminen osio, jonne te voittekin siirtää omia mittaustietojanne tai vaikkapa kuka seuraa liikuntaansa jollakin ohjelmalla, hiioppia tai mitä ikinä, tai teidän mittareista, jos teillä on, tai verenpainemittareissa uusimmissa on automaattinen tiedonkeruu, saa automaattisesti myös sen keskiarvo, mistä lääkäri on kovin kiinnostunut. Ne oma tietovarantoon olisi luontevaa myös, että sitten te, jos te pyöritätte niitä järjestölähtöisiä toimintoja, ettekä niitä sote-palveluita, niin keksisitte, miten niiden toimintojen piirissä ihmiset helposti, vaikka jonkun apin avulla, niin neuvotaan siirtämään sitten siellä toiminnoissa tapahtuvat tärkeät tiedot sinne omaan, oma tietovarantoon. Tällöin myös sitten, kun mennään lääkärille, niin siellä näkyy esimerkiksi, että perheapua on saatu. Ja tiedetään, että siellä niin kuin käy joku vapaaehtoinen perheessä. Tästä tulemme, mä olen mukana järjestämässä, että jatkossa järjestöjä koulutettaisiin tähän paljonkin, että lähivuosina tulette kuulemaan lisää, kunhan tämä nyt ensin avataan, toivottavasti tämän vuoden lopussa. Sitten tullaan sinne STEAan, jossa sanoinkin, että hypätään nyt yli, että aika riittää. Tämä vähäistä suuremman kilpailuhaitan tilanne on kestämätön, kun sitä STEAssa tällä hetkelläkin tulkitaan hyvin, hyvin tiukasti ja puritaanisti, kun samaan aikaan esimerkiksi liikuntapuolella sitä tulkitaan, mitä sanoisi, täysjärkisesti ja sallivasti. Ei liikuntapuolella kukaan ajattele niin, että tai suunnilleen kukaan, ja varsinkaan rahoittaja eikä lainsäätäjä eikä oikeusistuimet ole ajatelleet niin, että jos on jumppaseura, jossa on naisvoimistelua ja siellä zumbaa, ja sitten on vieressä yksityinen sali, jossa on zumbaa, niin sille naisvoimisteluseuralle ei enää jatkossa saisi antaa kunnan avustuksia, kun ne on samoilla markkinoilla kuin se yksityinenkin. On hyvin luontevaa ajatella liikuntapuolella, että seuratoiminta on seuratoimintaa, se on kansalaisjärjestötoimintaa, vaikka sitä samaa asiaa tehdään nyt kasvavilla hyvinvointimarkkinoilla, myös ihan bisnespohjaisesti. Ja tätä ongelmaa vähäistä suuremmasta kilpailuhaitasta ei juurikaan ole. Sen sijaan täällä STEA-puolella, entisen Rahiksen puolella, asenne ja tulkintalinja on nyt jo ollut aivan toinen, mutta nyt kun tässä räjähtää vielä ne yli 5 miljardin uudet markkinat, niin tämä pitää korjata. Tämä on poliittisesti vaikea. Tältä osin en edes nyt sano mitään. A, aikapula, B, hyvin vaikea kysymys. Katsotaan, kuinka tässä käy. Sitten. Samoin esitän, että se tulisi jotenkin tolkulliseksi, niin olisi varmaan hyvä aina hengittää syvään ja ajatella niitä maakuntakausia. Että se on se 4 vuotta, kun jokaisen maakunnan pitää tehdä oma maakuntastrategiansa, palvelustrategiansa ja se hyytekertomus. Pari muutakin juttua, mutta muun muassa näillä suunnitella se, miten tätä hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä tehdään. Niin silloin on loogista myös, että sen 4 vuoden aikana selvitetään ajatellen seuraavaa 4 vuotta. Onko joku toiminta sittenkin siirtynyt markkinoille? Ja sitten suunnitelmallisesti ja hyvällä aikajaksolla muutettaisiin se rahoitus niin, että ei tule enää STEA-avustuksia eikä kunta-avustuksia, jos ollaankin seuraavassa vaalikaudessa jo palvelutuottajina. Nyt nämä muutokset tapahtuu hyvin yllättäen, ja lakihan mahdollistaa peräti sen, että 2 vuoden takaisinperintäkin on mahdollista. Mut sitten, pelifuusiostakaan en kerro enempää. Tämä on seuraavien hallitusneuvottelujen yksi kuumimpia kysymyksiä. Ei pysähdytä siihen, sillä me emme voi ennen vaaleja mitään. Ja sitten noihin 18 erilliseen piirteeseen mennään kohta erikseen, joten seuraava. Ja sosiaalihuoltolaistakin jo teille kerroin. Tämäkin jää siis seuraavan hallituksen tehtäväksi. Yhdistyslaista vaan semmoinen kohta, että sen mukaan näissä meillä niin kuin Sydänliitossakin, jossa mä kuitenkin teen täyspäiväisesti ainakin, joskus täyspäisestikin töitä,
Niin sitten jos me tehtäisiin joku virhe siinä, että mihin, miten me sote-rahoja tai STEA-rahoja käytettäisiin, että se olisikin markkinoilla, niin viime kädessä siitä virheestä vastaa yhdistyslain mukaan aina ne vapaaehtoiset hallituksen jäsenet. Jos ajatellaan pienempää järjestöä vielä, niin siis ne vapaaehtoiset, jotka tulee sinne jonnekin vanhan säästöpankin kerhohuoneelle juomaan 3 tuntia vanhaa kahvia ja oikealta asiakkaalta ylijäänyttä kuivaa pullaa siihen päälle, ei saa senttiäkään työstään, niin he vastaa juridisesti. Ja se ammattilainen, joka esittelee, niin se ei vastaa kuin puhelimeen. Että tämä pitää korjata, mutta tähän palataan myöhemmin. Sitten. Toki jos se tekee petoksen tai rikoksen, niin sitten se vastaa, mutta niin kauan kuin se on vaan tyhmä ja esittelee asiat huonosti, niin vapaaehtoiset vastaa. No sitten ohjeita siihen tilanteeseen, kun on, ollaan vaativassa sosiaalipalvelussa tai ollaan muuten siellä ihan rajapinnalla, että onko tämä jatkossa järjestölähtöistä toimintaa vai palvelua, niin olisi hyvä, että Suomessa selkiytettäisiin, miten EU:n sallimaa SKEI-palvelujärjestelmää tehdään. Kuinka moni teistä on kuullut, että EU sallii itse asiassa sen, että jopa 10 vuodeksi julkinen valta voi ostaa järjestöltä jonkun semmoisen järjestölähtöisen toiminnan palvelun rajapinnassa olevan yhteiskunnallisesti tärkeän. Tämä SKEI tulee sieltä toiminnan. Sieltä tuntee. Hyvä. Onko teillä yhtään Turus tai Varsinais-Suomessa? Joo, miehen ja Varsinais-Suomen lastensuojelujärjestöt. Ei ole tiedossa, että täällä olisi mitään semmoista, mutta on ymmärrys siitä, että tämä on käytössä muualla. Ja tämä on yksi mahdollisuus, mitä pitäisi täällä tarkastella ja tutkia, että olisiko tässä jotain mahdollisuuksia järjestöille. Juuri niin kuin Miia täällä todistaa, ja hei Miia, en huomannut, että olet täällä. SKEIn tuntee hyvin muun muassa maa- ja metsätalousministeriö. Huvittavaa oli, että tätä selvitystä varten niin löysin heiltä kaikista parhaat ja selväjärkisimmät ohjeet, miten SKEI-palveluita voidaan ostaa. Myös oikeusministeriö on tässä uranuurta ja muun muassa rikosuhripäivystys ostetaan mielenterveysseurataustaiselta rikosuhripäivystysyhdistykseltä SKEI-palveluna. Markkinoilta ensin tarkastetaan, että onko tällä aitoja markkinoita, kun pari viikkoon ei ilmannut muita kuin se järjestölähtöinen toimija, niin voidaan tehdä sopimus, jossa järjestö saa omansa sekä tämän SKEI-lainsäädännön mukaan mahdollistaa myös kohtuullisen voiton sille palvelutuottajalle. Eli vähän vielä niin kuin pahan päivän varalle sinne järjestöön. Rikosuhripäivystys Helsingissä astma- ja allergiapäiväkoti on astma- ja allergialiitolta tällä tavalla tilattu SKEINä. Ensi- ja turvakodit kovasti miettii, että voisiko osa esimerkiksi päihdeäitien palveluista olla jatkossa tätä. Tähän kannattaa perehtyä, jos olette sillä rajapinnalla. Samoin uudet de minimis-sääntelyt ja sitten koko uuden kilpailulain innovatiivisten hankintojen maailma kannattaa tutkia, jos olette nyt siellä kolmoskorissa tai siirrytte maakuntasote-uudistuksen jälkeen sinne kolmoskoriin eri palvelutuottajalle. Saattaa ollakin sittenkin, että siinä rajatilanteessa on myös niin, että se teidän toimintonne olisi luonteva tämmöiseen innovatiiviseen hankintakilpailutukseen, jos se on yhä hankinnoissa eikä ole sitten siellä henkilökohtaisen budjetin tai asiakasseteleiden takana. Anteeksi, mä en ole tätä uudistusta keksinyt. Tämä on vaikeaa, mä näen teidän ilmeissä, mutta tämä kannattaa pitää mielessä, jos tunnistatte, että liikutte niillä rajamailla. Ja sitten seuraava. Tämä on tosi tuttu asia. Muun muassa Janina on ollut mulla tässä sparraajana. Kuinka monen järjestön kanssa on nyt jo pitänyt vähän miettiä, että mitä sitten, kun jatkossa teillä on hirveän hyvä maine, te olette haluttuja, teillä on kontakti kansalaisiin, teillä on hyvät mediat, teidän nettisivuilla käy paljon väkeä, teidän lehteä luetaan. Niin miten sitten, jos teidän alan isot palvelutuottajat tai kuka tahansa, niin haluaakin voimakkaasti yksinoikeusyhteistyötä. Niin, että yhtäkkiä Sydänliitto näyttäisikin, että me oltaisiin vain yhden palvelutuottajan kaveri, ja epäsuorasti sanottaisiin, että ne muut tappaa sydämiä, että valitkaa hyvät ihmiset, vaan tämä Sydänliiton kumppani. Ei ihan ongelmaton tilanne, ja itse asiassa pahimmassa tapauksessa todella riskialtis ja peräti korruptiivinen tilanne. Ja sen takia
myös ministeri Saarikko pyysi, että mä tätä pohdin. Ja pohdinpa sitä sitten niin, että esitän, että nyt alkuun ainakin niin kaikki järjestöt, jotka liikkuu tässä rajapinnassa, että käyttävät myös yhteistyökumppaneina mainonnana tai jotenkin muuten näyttävästi niin kuin kaverina palvelutuottajia, niin keksisivät keinon, miten puhuvat rehellisesti ja läpinäkyvästi tästä yhteistyöstä. Ainakin Sydänliitossa on jotain jatkossa julkistaa tämän kaltainen yhteistyö. Ja Sydänliitossa myös me ollaan tehty nytkin niin lääkeyhtiöiden kanssa jo koko ajan, että me aina, jos me lähdetään jollekin vaikka verenpainekiertueelle, niin me tarjotaan samoilla ehdoilla kaikille sen alan toimijoille mukaan tulemista. Ja kukaan ei koskaan pääse itse sanottamaan sitä, mitä sillä kiertueella tapahtuu. Mutta jos he siitä huolimatta haluavat tulla, että he katsovat, että meidän viesti on järkevä ja tulevat tukemaan sitä kiertuetta, niin me ei koskaan anneta sitä yksinoikeudella, vaan avataan se sitten kaikille muillekin samoilla ehdoilla. Tämän kaltaisia, jokainen siis tehköön itse omansa, mutta mun esitys on, että järjestöt tekis itselleen helposti löydettävät ja noudatettavat itsesäätelysäännöt. Kuulostaako kohtuulliselta? Hyvä. Ja sitten sen lisäksi, jos nämä sidonnaisuudet näyttää vaarantavan, että jos meillä tulee varsinkin semmoisia tilanteita, että järjestö on itse asiassa molemmilla puolilla, se on sekä kansalaisjärjestö, että se tuottaa sitten siellä palvelupuolella, ja jos se samaan aikaan sitten vielä ottaa STEA-rahaa siihen, että se ohjaa ja auttaa ihmisiä, ei siellä viranomaisten ohjannassa, vaan niin kuin erillisillä hankkeilla, miten neuvotaan esimerkiksi monisairaita, tai sosiaalisia ongelmissa olevia liikkumaan tässä viidakossa, niin silloin kyllä saattaa olla tärkeää myös, että sitten avustusten ehdoissa rakennetaan selvät paronmuurit, ettei tule sellainen tilanne, että STEA avustaa ohjaustoimintaa, joka ohjaa yllättäen oman tai lähipiirin palveluihin. Tämä on herättänyt jossain määrin joissakin palvelutuottajajärjestöissä ristiriitaa. He eivät ole ihan samaa mieltä kanssani, että tämä olisi niin suuri ongelma, mutta mä en juristina pääse tästä yli enkä ympäri, että mun mielestä meidän toiminnan pitää kestää päivänvalo tältäkin osin, ettei synny epäilyjä, että me pelataan kahta peliä samaan aikaan. Ja sitten ollaankin kohta lopussa ja aikakin loppuu sopivasti. Siellä on semmoinenkin lakihirviö kuin markkinavuoropuhelu. Maakunnan johdon pitää käydä alan yritysten kanssa markkinavuoropuhelua. Tämä on myös lakisääteinen, ei ole mun keksimä termi. Ja aika harvassa maakunnassa tähän markkinavuoropuheluun on toistaiseksi kutsuttu järjestöomisteiset palveluntuottajat. Nyt tämän raportin jälkeen on. Kävi ilmi parissakin maakunnassa, että ei ollut vaan ollut sitä tietoa, että järjestölähtöiset palvelutuottajat, ei läheskään kaikki, ole alan yritysjärjestöjen jäseniä. Ja kutsulistat oli kiertänyt vaan siellä. Eli jos te olette tai näillä näkymin siirrytte palvelutuottajaksi, niin tarkistakaa, että maakunnan kutsulistoilla ja muissa niin teidät tunnetaan. Ja teidät kutsutaan näihin vuorovaikutustilanteisiin, joissa sit mietitään nyt jo etukäteen ja sit jatkossa, kun maakunnat on olemassa, niin sitä, että miten se maakunta reguloi sitä, mikä on palvelutuotantoa, mikä sen palvelutuotannon laatu on, mikä on sote-keskuksen palveluvalikko. Sekin voi tulla kaikissa 18 maakunnassa erilaiseksi. Näin ollen myös se, mikä sote-keskuksiin liittyvä on markkinoilla, mikä onkin järjestölähtöistä toimintaa sen rinnalla, tulee olemaan erilainen eri maakunnissa. Ja silloin tämän niminen prosessi on hirveän tärkeää, että tunnistatte ja olette siellä mukana. Sitten. Ja tämä rupeetaankin olemaan loppusuoralla, eli jos te olette sitten niitä palveluntuottajia, niin vaikka STEA-avustusta ei missään tapauksessa nykyisinkään saa käyttää sinne palvelutuotantoon, niin mä esitän, että tässä murrosvaiheessa, kun vapaaehtoisten yleishyödyllisellä rahalla toimivien luottamushenkilöiden pitäisi osata johtaa palvelutuottamista, niin siihen omistajaohjaukseen, opetteluun ja koulutukseen ja sen logiikan ymmärtämiseen, niin siihen pitäisi saada STEA-rahoituksella koulutusta. Koska omistajaohjaaja luottamushenkilö tekee ihan eri asiaa kuin se kerhotoiminnan pyörittävä luottamushenkilö. Riskit on myös aivan erilaisia.
vanhoissa järjestöissä saattaa olla perinnöillä saatua rahaa vaikka kuinka paljon, ja ne perinnön jättäjät ovat ajatelleet hyvässä uskossa, että minä jätän pitkäksi aikaa, tällä pääomalla autetaan näitä ja näitä lapsia. Silloin se ajatus, että hetkellisesti niin kuin osaamattomuutta, lähdetään esimerkiksi markkinoille ja koko tuo homma kaatuu 2 vuodessa. Niin tämä on tämä on poliittinen, tämä on yhteiskunnallinen kysymys. Mikä vastuu meillä on silloin siitä yleishyödyllistä rahasta, joka on joko rahankeruulailla, STEA-avustuksilla tai vaikka ilman perintöveroa vastaanotetuilla testamenteilla saatu. Ja sitten viimeinen. Tämä liittyy nyt 113:n kavereihin ja kaikkiin. 113 ja vastaavat lähti liikkeelle todella kiireellä. En usko, että kukaan on toista mieltä. Vähän myös niin kuin, että miten se nyt sanoisi. Vaihteleva on varmaankin sitten se, mitä käytän raportissakin. Ja esitän, että jos maakuntauudistus tulee, niin nyt jo tämän hyvissä ajoin, eli käytännössä nyt ensi vuoden aikana, täytyy sopia, miten sitten kun näistä rakenteista, joita esitän sit pysyviksi, että tämmöinen koordinaatio olisi jatkossakin, niin ne täytyy kuitenkin uudelleen sillä lailla ravistella, että varmasti kaikki eri klusterit on mukana sit siellä hallinnossa, siellä hallituksissa ja muualla, että siellä on varmasti vammaisjärjestöt, siellä on varmasti lastensuojelujärjestöt, siellä on varmasti jättimäisen isot kansanterveysjärjestöt. Meillä on esimerkiksi tällä hetkellä todella paljon näitä hankkeita, joissa niin kuin syöpä, mielenterveys ja sydän ei ole ollenkaan edustettuna. Ja sote-uudistuksen asiakkaista kuitenkin 80% on näitä tarttumattomia tauteja, kansantauteja. Me selvitään tässä välissä ihan hyvin, me ollaan niin isoja ja osataan nämä itsekin, mutta pysyvissä rakenteissa täytyy olla myös muun muassa esimerkiksi mielenterveydelle ja päihteelle, jotka on hyvin haavoittuvia vielä, niin aina oma edustuksensa. Siinä ne oli, ja nyt sitten ihan nopeasti vielä pyörittäkää hartioita ja miettikää sitä kakkoskoria. Tämän listan on tarkoitus auttaa teitä nyt sen kutostehtävän tekemisessä, että minkälaisia on ne hybridit, ne järjestölähtöiset toiminnot. Mitä piirteitä niissä on? Tämä ei ole suljettu lista, teidän ei tarvitse saada montaa rastia ruutuun, riittää kun saatte yhdenkin, välttämättä ette saa yhtään, eikä tarvitse myös säikähtää, jos joltain piirteeltä teillä onkin jotain toista. Nämä on tyypillisimmät, yleisimmät tilanteet, miten sitä hybridiä voi tunnistaa ja kuvailla. Ja tämä on erityisesti nyt sit päätöksentekijöille ja maakunnan ihmisille tehty, mutta olen huomannut, että tämä auttaa järjestöjäkin. Eli laitas vielä sieltä. Seuraava vaan. Ne on ensinnäkin terveyden ja hyvinvoinnin edistystä. Ne voi olla yleispreventiivistä, kuten vaikkapa syöpäjärjestöt kertovat aurinkoviisaudesta. Älkää polttako itseänne, varsinkin jos olette vaaleahipiäisiä. Ne voi olla primaaripreventiivistä. Tai sitten jo sairastuneiden estämistä. 80% sydäntapahtumista, siis usein infarkteista, olisi ollut estettävissä. Ja usein on kysymys siitä, että sen ensimmäisen infarktin jälkeisten toimien, jos kuntoutus olisi hoidettu kunnolla, niin sitä toista infarktia ei olisi tullut kuin vasta 10 vuotta myöhemmin. Vastaavia esimerkkejä vaikka kuinka paljon. Se voi olla kannattelevaa tai vierellä kulkevaa. Mä luulen, että tämä on täällä salissa monelle tuttua. Järjestöhybridi kulkee ihmisen vierellä, joka on myös palveluiden parissa, mutta ne vertaistukijat tai vaikka läheisten ja perheen tukijat ja neuvojat onkin täällä järjestöpuolen hybridissä. Seuraava. Toiminta on järjestön autonomiasta aina lähtevää. Tämä on tärkeää varsinkin viranomaisille ymmärtää. Tämä ei ole tuottajaorganisaatio, jolta STEA tai maakunta tai kunta tilaa jotain. Toiminnalla on aina se piirre, että tämä on kuitenkin jäsenistä lähtevän demokratian kautta omista havainnoista ja tarpeista lähtevää. Tunnistatteko tämän eron? Toiminnat on usein innovatiivisia ja perustuvat järjestöjen omiin havaintoihin varsinaisen palvelutuotannon katveista ja kapeikoista. Aika tavallinen tarina on, että järjestö huomaa jonkun palvelun vian tai puutteen ja alkaa pyörittämään sitä. Sitten kun siitä tulee hyvin vakiintunutta ja joka paikassa Suomessa käytetään, niin saattaa ollakin, että se vaeltaa palveluksi
sen takia, että siitä on tullut niin selkeä osa tuttua toimintaa. MLL on varmaankin lastenhoitopalvelut on klassinen esimerkki. Tai neuvolassakin on jossain määrin. Niin, neuvola lähti ensin MLL, totta. Ihan tämmöisiä, niin kuin, että usein se, että siellä saattaa olla peräti aika paljonkin palveluakin muistuttavaa, mutta kun se on niin kekseliästä ja uutta ja innovatiivista, niin silloin voidaan ajatella, että se on vielä tässä vaiheessa hybridiä. Eikä esimerkiksi maakunta tarjoa siihen sitä seteliä, koska kukaan ei ollut vielä keksinyt, kuinka tärkeä tällainen toiminto on. Eikä sille ollut siis sen takia vielä syntynyt markkinoita. Seuraava. Rahoituslähteet on hyvinkin moninaisia, mutta oleellista on, että silloin kun se on järjestölähtöinen toiminto eikä palvelu, niin ihmisiltä kerättävät osallistumismaksut ei saa olla mitään markkinalähtöisiä jättimaksuja. Korkeintaan jotain materiaaleja. Sitten mennään tosi nopeasti loppuun. Tästäkin puhuttiin jo, vertaistukijat ja vapaaehtoiset on keskeinen elementti. Jos siellä on pelkkiä ammattilaisia, niin usein puhutaan palvelutuotannosta. Mutta jos siellä on ne vapaaehtoiset keskeisessä roolissa, niin puhutaan järjestölähtöisistä toiminnoista. Sitten. Yhteisöllisyys on keskeinen osa koko ajatusta. Ja tässä on nyt sellainen virheajatus, jonka tähän on pakko ajanpuutteenkin takia kuitenkin pysähtyä. Välillä vieläkin törmää ajatukseen, että meillä ei ole mitään haittaa. Me voidaan ottaa avustuksia jatkossakin, kun me ei tuoteta koskaan voittoa. Se, että te teette tappiota tai toimitte muuten tosi huonosti ja koko ajan riskirajoilla tai me tai kuka tahansa, ei sille ole mitään tekemistä sen kanssa, onko se palvelutuotantoa vai järjestölähtöistä toimintaa. Sen sijaan usein on niin, että vapaaehtoiset eivät ole motivoituneita, jos he eivät tiedä, että jos tämä tuottaa voittoa, niin se lähtevät mukaan, että se voitto käytetään uudelleen siihen yleishyödylliseen toimintaan eikä kenenkään sijoittajan palkkapussiin. Se tekee siitä useinkin, että ihmiset tulevat mukaan, koska se on yleishyödyllistä. Mutta tappio sinänsä ei vielä pelasta teitä ikään kuin pois markkinoilta. Tappio on vain tyhmää ja johtaa konkurssiin. Sitten. Se on usein hyvin lähellä ja ymmärtää, että se on osa sitä hoitopolkua tai verkostoa. Saatteko kiinni tästä, koska joskus monet ajattelee, että heti kun se muistuttaa ja on lähellä sitä, mitä maakunnan pitää jatkossa tuottaa, niin sitten se on palvelua. Ei se ole, se on usein sen rinnalla ja vieressä. Mutta fiksussa hoitoketjussa se on osa sitä ketjua. Ja sitten usein on myös niin, että sen järjestölähtöisen toiminnan tavoitteena on, että sitten siirrytäänkin sinne kerhotoimintaan. Siellä ollaan se intensiivisimmän vapaaehtoistuen ajan, mutta sitten siirrytäänkin sinne tuttuun turvalliseen lautapeli-iltaan tai retkille. Ja vielä viimeinen taitaa tulla tässä. Toiminta on usein anonyymiä. Sinne tullaan ilman lähetettä. Se saattaa olla etsivää. Ja siihen sisältyy neuvontaa, joka ei siis kuitenkaan vääristä markkinoita. Ja sitten siinä on nykyään usein puhelinpäivystystä, verkkopalveluja ja sähköisiä toimintoja. Tämä on aika itsestäänselvää teille, mutta törmäsin selvitystä tehdessäni semmoisiin luuloihin, että jos toiminta on pitkälle netissä tai muuten digitaalista, niin silloinhan se on aina markkinoilla. Ja sen takia tämäkin piti laittaa sinne. Päinvastoin järjestötoiminta on jatkossa varmaan entistä enemmän digitaalista. Hyvät ihmiset! Tässä taisi olla. Tarkistetaan vielä, etten unohtanut jotain. Tämä on sitten, menee jo sinne skeihin uudelleen. En unohtanut. Onko muistanut laittaa viimeiseksi kiitos? Katsotaan. Jännää. Ei. Tätä meidän ei tarvi. Eikä tätä. Nämä on sitten yksityiskohtia, joita teidän ei tarvitse katsoa. No nyt tuli. Hyvä. Mutta sitten tapahtui semmoista, mikä ei ollut ihan niin kuin suunniteltu. Eli mä istuskelin tuolla tekemässä tota kattoerkkeriä, ja sieltä sitten seuraavaan putosin tähän 7,5 metriä. 7 metriä on tuolta harjalta ja 4,5 metriä pudotusta. Ja sitten se oli lauantai 9.8.2008.
noin kello 14. Mä olin tuonne menossa katolle laittamaan noita viimeisiä harjapeltejä ja kuinka ollakaan. En sitten kuitenkaan ottanut sitä turvaköyttä, joka oli tuossa ipun ympärillä rullalla, niin pää ympärille, niin lähdin tuot tulemaan jostain syystä kattoo pitkin alas. Mitä mielikuvaa mulle ei siitä ole, sinne menoon mä muistan jotenkin, tai ainakin on nyt muistuttanut itselleni, että noin mä sinne menin. Ja sitten nähdään seuraavasta diasta, päivä vaihtaa siitä, niin Glasgow Coma Scale, joka tietää sen asteikon, niin siitä kokonaiset 6.15 mahdollista, mitä me saadaan nyt täältä kaikki läsnäolijat. Ja sitten tajuttumus oli, tämä tapahtumapaikka on Savonlinnassa, en sieltä Savonlinnan keskussairaalan kautta Kuopion yliopistollisen, jossa oli neurokirurginen osasto, niin sinne sitten vietiin ensi alkuun ja pari vuorokautta tajuttomana. Ja sieltä sitten tuotiin ambulanssilla tänne TYKSiin ja muistiaukko neljä viikkoa, niin noissa yhteensä 6 pistettä ja 4 viikkoa muistiaukko, niin toi diagnoosina oli vaikea. Silloin se asteikko oli erittäin vaikea avama. Ja sitten ne isoimmat ongelmat tuli kuitenkin noista DAI-muutoksista kaiken kaikkiaan. Ja tässä ollaan sitten TYKSin teho-osastolla vaimosin vieressä, ja me oltiin kerran käymässä tämän jälkeen siellä TYKSin teho-osastolla aika pian. Vaimolla oli jotain asiaa, juttuja sinne, ja hän tunsi kauheasti porukkaa, mutta mä en tuntenut ketään, koska en mä ollut koskaan siellä ollutkaan mielestäni, vaikka mä olin 3 viikkoa siellä kuitenkin ollut. Ja tässä on sitten kuvat mun aivoista ja niistä asiantuntijat näkivät, että ei ole mitään epäselvyyttä muutoksista. Eli kaikki nuo tummat pisteet on vauriokohtia, verenvuotoja. Ja tässä on vähän sit sitä, mitä näin oikeastaan voisi melkein aivovamma esitteestä lukee, että samoja oireita on yleisesti kuin oli mullakin silloin. Mähän olin puheen ammatissa, että puheen epäselvyyttä ei oikeastaan ollut siinä. Ei ollut niin kuin, en mä silloin tajunnut sitä, vaan sehän on niin kuin yksi sellainen syy, mikä ilman muuta on vaikuttanut siihen, että en mä ole pystynyt töihin enää. Mutta tässä oikeastaan nämä kaikki, mitä tässä on, niin no, ei tässä ole mitään semmoista, mikä olisi korjaantunut. Ne on kaikki voimassa edelleen. Ne on ehkä ollut voimakkaampina silloin jossain määrin. Mutta tuommoinen toiminnanohjauspuutteet, niin ne on kaikista hankalimpia, kun mä olin kuitenkin, niin kuin, no mä olin myyntityössä, myyntiasiantuntija, no tietenkin asiantuntija, järjestelmän myyjä, niin munhan piti tietää aina asiakasta, missä mennään ja mitä tehdään, niin tämä moniprosessointi on ollut aina vahvuus, ja nyt nämä putkiaivot on kyllä tehnyt sen, että ei se tehdään, mikä on käynnissä, ja muuten sitten ei mitään. Niin kuin tästäkin huomasitte, niin vaikea ilmoittaa ajatusta ja asiaa, niin kyllä se on voimassa, vaikka mä oon tämänkin esityksen pitänyt varmaan 50 kertaa, ettei se nyt ole ihan ensimmäistä kertaa. Toiminnan hitaus, no ajatuksellinen hitaus, se näkyy siinä ehkä vaan niille, jotka tietää, tuntee mut ennestään. Mutta kyllä tämmöinen toiminnan hitaus, se, että mä kuljen ostoskeskuksessa vähän kuin minuakin vanhemmat ihmiset, pikkuhiljaa rauhallisesti ja muut menee kautta vauhtia ohi vaan, mutta se johtuu aika paljon siitä, että mä haluan kuitenkin liikkua mahdollisimman oikein. Jos mä lähden kulkemaan nopeammin, niin vasen kinttu menee pareisiin ja sitten ei tule mitään siitä kulkemista sen jälkeen. Mä tiedän, että ainut tapa saada asioita paremmin on toistaa, toistaa ja taas toistaa.
tasapainovaikeuksia on kyllä edelleenkin, mutta ei kuitenkaan päivi sieltä seuraavan klikkauksen, niin näitä kipuja ei ole, vaikka hyvin tavanomaisia, niin kuin seuraavaksi tästä kuulette, niin kipuja on aivovammaisella ja tapaturman uhriksi joutuneella, niin mulla niitä ei sitten ollut muuta kuin silloin, kun mä olin vielä tajuton, että mä olen tiennyt, että mulla on 7 kylkiluuta murtunut, niin ne nyt varmaan, ja rannekin, mutta ne varmaan tuntui silloin, mutta ei ne sitten enää, kun mä rupesin tajuamaan asioita, niin ollut muuta kuin se, että nauraminen teki kipeää, että sitä ei kannattanut yrittää. Niin, tässä oli se niin kuin mä jo tuossa totesinkin, että töihin vaan. Töihin piti päästä, mutta eihän mua sinne huolittu, että se oli tietysti esimiehen ansiota, että mä mennyt sinne liian aikaisin, mutta sitten hän ei kuitenkaan voinut tehdä mitään, kun mä vuoden päästä, mulla oli vuoden sairausloma, niin sen jälkeen, mutta mä en ota lisää sairauslomaa, mä menen töihin. Siellähän mä sitten vaan olin, mutta hän sitten ymmärsi asian, eikä antanut mulle mitään töitä, että siinä mielessä oli mukava hengailla siellä töissä vaan. Mutta eihän se aivovamman, kun aivovamma ei tunnu miltään, niin kyllä se on aika vaikea ymmärtää, että mä en ole työkuntoinen. No, eihän mä muistanut yhtään mitään, enkä muutenkaan ollut. Mulle sanottiin, että kun et sä nimiäkään muista, mä sitten en mä ole koskaan ennenkään muistanut, niin ei se mikä ihme ole. Mä aina keksin jonkun syyn, mikä oli vasten sitä neurologiaa tai neuropsykologiaa. Niin. Mutta kyseessä oli, mä pääsin 1,5 vuotta siitä tapaturmasta sen jälkeen, niin pääsin insurikuntoutukseen, jossa tarkoituksena oli kuntouttaa mut terve niin kun työkuntoiseksi. Ja kun mä sen tiesin, niin mä lähtiessäni niin vaan sanoin, mä olin töissä silloin sitten jo, mä vaan lähtiessäni sanoin, että mä tuun sitten toi kuukauden päästä takaisin. En mä nyt tiedä, sanoinko mä terveenä, mutta kuitenkin niin kuin parempi kuntoisena. Mutta mitä, mä sain 10 kuukautta sairauslomaa sieltä lähtiessäni, että siellä vasta mä tajusin, että mistä on kyse. Ja siellä oikeasti niin kuin tämä kajaus tuli mulle selville. Mutta kuntoutus 2015, jos muistatte, oli 2008 se tapaturmapäivä, niin 2015 ensimmäisen kerran oli semmoinen, että mä ymmärsin, että, tai päätin, että kyllä minusta vielä voi olla johonkin. Ja tämä on sen vuoden 2015 kesän lopputulos. Ei nyt ihan koko kesänä, sinänsä tämä oli ensimmäisen kesän vielä niin kuin värjäämättä, mutta sitten seuraavan kesän tuli jo maalikin pintaan tai väri. Ja tämä oli oikeastaan sitä, että me vaimon kanssa mietittiin asiaa ja päätettiin, että me tehdään tämmöinen, koska me tarvitaan tätä. Tämä on poikien majoitusrakennus meidän kesämökillä, niin toi semmoinen pieni ajatus vanhuksilla, että jos lapset vaikka tulisi jonain päivänä käymään, niin ne on sen takia on niillä ainakin majoitus. niin sitten toi. Tässä on semmoinen tausta, että mä oon ikäni ollut niin kuin tämmöinen vapaa-ajan rakentaja, että mä oon kyllä tehnyt kaiken näköistä, muun muassa yhden omakotitaloa ja tehnyt korjauksia ja laajennuksia ja vaikka mitä. Ja mä sitten sen 2008-2014 murehdin sen ajan sitä, että eihän mä sitten enää pysty tekemään yhtään mitään koskaan ikinä. Ja sitten mä ajattelin, että kyllä ei tässä voi muuta kuin kokeilla. Se oli sitten se 6 vuoden jälkeinen päätös, että nyt ruvetaan kokeilemaan. Ja kyllä se siitä onnistui. Mikä mua nyt sitten on toi jelpannut tässä asiassa kaiken kaikkiaan, niin ihan ensimmäisenä tietysti ymmärtävät läheiset, ykkösasia ja kaikkien yläpuolella ehdottomasti. Mutta sen lisäksi mä oon saanut kyllä kuntoutusta tarvittaessa, niin kuin mä tuossa totesin, sen insurikuntoutuksen ja sitten vielä pari muutakin. Ja toi lääkitys nyt tällä hetkellä ei enää ole, mutta on kuitenkin ollut hyväksi avuksi, oikeasti hyväksi avuksi. Ja sitten näitä työtehtäviä,
tuosta niin vapaa-ajan työtehtäviä on ollut tämän tyyppisiä, mitä tuo äskeinen kuva oli, mutta sen lisäksi mä olen toi Aivovammaliiton kouluttama kokemustoimija, ja mä olen samalla sitten myös TYKSin kouluttama kokemusasiantuntija, ja on TYKSissä töissä tällä hetkelläkin. Ja sitten mä teen vaimon firman kirjanpitoa ja kaikenlaista tämmöistä, mikä sopii mulle ihan hyvin, että ei ole niin